No se oli, että olin ensimmäisen kerran 8-vuotiaana seuraamassa isojen bändien keikkaa, kun äiti piti semmoista kuin Kauderinan valistus urheilutaloon ravintolaan. Ja ne Danit ja Kirkat, ketä siihen aikaan oli, ne haki meiltä aina avaimen ja meni roudailemaan. Ja meitsi oli 8-vuotias ja siinä sitten sai varmaan kipinän tähän ja katteli niitä staroja peräkylissä, kun asuu, niin niitä sitten oli viikoittain ja siellä oli sitten säännöllisesti joka keikkaan kävin katsomassa. En aina päässyt sinne salin puolelle, mutta sieltä ja hain niille starpoilla, niin hain niille limsaa ja pyyhkeitä ja mitä ne. Eka palkanmaksu mulle Danis oli markka 85 penniä. Kävin ostaa sille limsaa. Siihen aikaan oli iso perhe, paljon lapsia ja olin nuorin siinä. En jäänyt koskaan yksin kotiin, kun äiti ja isä lähti niitä bändi-iltoja pitämään tai niitä sen aikaisia urheiluseurajuttuja. Niin. Me asuttiin Kauderannan kylään. Kauderanta Karumaa, siellä asuu villikansa. Eli tästä Torniosta tuommoinen 75 kilometriä. Se on niin kuin Ylitornion ja Pellon välissä pieni maalaiskylä, joka oli siihen aikaan vireä kylä, koska se rautatien päätepiste, rautatie tuli vain Kauderantaan asti, niin kaikki jatkoliikenne ja tämmöinen. Ja siellä oli tosi vireä tämmöinen urheiluseuran talo, jossa järjestettiin näitä isoja keikkoja. Ja pääsin niitä 8-vuotiaana sitten näkemään ja luomaan siemenen sille uralle, mitä on tehnyt vähän isommassa mittakaavassa. Varmaan minun kaikki yrittäjyysvirikkeet on lähtenyt kotoa, koska me oltiin pienyrittäjäperhe, jossa äitillä oli 2 lehmää ja 2 vasikkaa ja sai siitä kotia lihat ja maidot ja isällä 1 kuorma-auto, jolla saatiin leipää pöytään. Ja se ei ollut mitenkään varakas, mutta ei köyhäkään. Ihan tavallinen suomalainen pienyrittäjäperhe. Ja siinä sitten lähes kaikki meidän sisaruslapset on yrittäjiä. 1 on poliisi, mutta muut on yrittäjiä. Itse asiassa mulla oli aika nuorena jo selkeä, että minä haluan yrittäjäksi. Ja minun isä sanoi mulle, että kun minä lähdin lukioon ja olin soittohommissa silloin paljon, niin isä sanoi mulle, että jos Märri jo pääsee ylioppilaaksi, hän kirjoittaa heti perässä. Ja sen aikaisissa punk-bändeissä lapsuuden lopussa ja OGG:ssä soitettiin ja sieltä Perikylistä ei ollut aina niin mahdollista lähteä sitten sille musiikkiuralle. Oli vähän pitkä matka joka paikkaan eikä ollut osaamista lähteä sitten hakemaan koulutusta. Niin kuin tänä päivänä on aivan upeat koulutusmahdollisuudet täällä pohjoisessa. Niin sitten olisin halunnut lähteä kauppaopistoon, mutta isä sanoi, että joutuu sitä lukemaan sielläkin. Ja sitten olisi pitänyt lähteä nuorena pois kotoa, mutta sitten siinä räpläsin, kuitenkin pääsin ylioppilaaksi. Ja isä oli 26 vuonna syntynyt sota-ajan lapsi, niin ei kirjoittanut perässä. Ensimmäinen yrittäjyys oli se, että myin eka- ja tokaluokalla postikortteja. Tai joulukortteja kiertelin talosta taloon ja myin. Halvimmat oli 5 penniä ja kallein oli 20 penniä ja niitä sitten myin. Mutta sitten varsinainen yrittäjä alkoi siinä. Kävin Rovaniemellä kauppapiston yrittäjälinjaa ja sitten Uumajan yliopistossa olin 3 vuotta yritystaloutta opiskelin. Sieltä menin sitten pankkiin töihin ja olin pankissa jonkun aikaa. Mutta se kuitenkin se poltti oli sinne yrittämiseen niin kovaa. Ja perustettiin kaiken maailman hampurilaisvaunuja ja osa meni päin persettä suomeksi sanottuna heti alussa. Ja niin kuin sanoin, että lähteessä ei ollut mitään ja nyt on 1 miljoona velkaa, mutta on siinä täytynyt joku onnistuakin sillä lailla, että olen verrannut sitä, että jos on niin viidakkoveitsellä menisi viidakkoa raivaa, tulee rahaa ja ruumiita. Kumpaakin on tullut. Että ei voi aina onnistua ja joka päivä ei voi olla niin perjantai-iltapäivä, että on myös maanantai-aamu ja se on elämässä ja niin se on myös yrityselämässä. Se on sellainen sanonta, me on aina turvannut hyvinkin pitkälti niihin sellainen, että elämän viisaus pähkinän kuoressa. Eli niistä viisaista vanhoista sanonnoista löytyy suuri viisaus. Ja mulla on tähän kirjaankin, mitä tehin, kun pienenä syntyy ja päissä kuoleneet ja pahassa maailmassa käyneensäkään, niin tehin silloin 20-vuotistilinpäätöksen
Ja nyt on tullut siitä jo 10 vuotta, nyt olisi 30-vuotis. Ja täällä kirjaan keräsin semmoisia lauseita, joista mä oon aina ottanut niistä sen ytimen ja mennyt sitä kohti. Ja niistä löytyy elämänviisaus pähkinänkuoressa. Silloin kun mä aloitin, että älykkään ihmisen aika on melkein ohi, että on syntynyt uusi ihminen, luovan ihmisen aika. Parhaat neuvot saa tekijöiltä, ei arvostelijoilta. No tuo sanon, että lähtee silloin mitään, että on 1 000 000 velkaa. Ja tää on mulla tärkeää, että pienet asiat ei merkitse paljon, ne merkitsee kaiken. Nöyrä pitää olla tässä elämässä ja maailmassa, mutta ei tarvitse niin nöyristellä. Että säälin saa ilmaiseksi, kateus pitää ansaita. Se on ollut semmoinen mulla aika monesti, se on tässäkin ensimmäisenä. Ja sitä, että pitää olla semmoiset housut jalassa, että mahtuu nappi kiinni. Yksi mikä mulla on ollut tässä yrittämisessä, kun mä tämmöisellä luovalla alalla pyörinyt tavallaan, niin että raha ei saa olla koskaan päämäärä. Jos tää on tullut, se on seuraus. Kuitenkin, että työ on viipale elämää, se ei ole koko pitsi, että ei ole merkitystä sillä, mitä sanot, vaan mitä toiset kuulevat. Tämmöisiä viisauksia olen yrittänyt niillä mennä ja aina niitä tulee uusia. Suurin pelko siinä on, että itselläkin oli kuitenkin sillä lailla koulupohjaa, että olisi saanut työpaikankin, mutta se tietyllä tavalla, siinä on se yrittämisen vapaus, mutta siinä on myös se vastuu. Ja kyllä mulla oli se taloudellinen pelko, että pystyy elättämään perheensä se kunniakkaasti, että ei tarvitse lasten olla tuolla välissänsä pyöriä. Se oli se suurin pelko. Se varsinainen jokapäiväinen liiketoimintahan alkoi silloin vuonna 1992, kun perustettiin Umpitunneli. Ja se perustettiin sen takia Jänkälle semmoinen, kun siellä ei ollut ravintola. Ei mulla ollut mitään ravintola sinänsä taustaa. Opiskeluaikana olin tiskarina ja portsarina, että se oli ainoa. Ja vaan silloin Ylläksellä tarvittiin ravintolapalveluita. Ja sitten siinä meni semmoinen hiihtolatu siinä muutaman saan metrin päässä. Ja minä kysyin näitä laduntekijöiltä, että eikö se voisi se hiihtolatu, että mä toivoisin niin latukahvina, mennä sitten lähempää sitä kahvilaa. Niin se oli tämmöisen kilpailevan kahvilan pitäjä, joka ajoi sitä latukonetta, niin se aina sanoi, että ei sitä voi ajaa, kun siinä tuulee niin helvetisti, että ei sitä voi ajaa sitä latua. Ja minä sitten hommasin kelkan perässä vettävän omaan latukoneen Aavasaksan urheilijoilta ja vetelin sitten itse niitä latupistoja ja laitoin semmoisen kyltin sinne ladun varten, että kaikki ladut hyvät Roomaan, meille ei yksikään. Ja sehän kääntyi meille sitten niin valtavaksi tämmöiseksi, niin kuin, että sitä mitä vastustetaan ja potkitaan päähän, niin sitä aletaan tukemaan. Ja sinne alkoi tulemaan ihmisiä ovista ja ikkunoista. Ja sitten muistan sen aikanakin, kun tuli Aura-viihteen sen aikainen toimitusjohtaja ja oli kovaa soittomeissa. Mulla oli kitara siinä seinässä. Se kysyi, että koska täällä on elävää musiikkia. Minä sanoin, että aina yhtä koskaan. Ja sitten otettiin kitarat, hän alkoi soittelemaan, mä aloin soittelemaan ja sitten sinne alkoi löytää muusikoita. Sinne alkoi tulleen kaiken maailman muusikoita, jotka oli lomalla tai ne oli vapaalla tai ne tuli ladulta ja se juttu lähti liikkeen siitä, että musiikin elävän keidas keskellä jänkkää. Ja siellä on vain uskomattomia tarinoita sitten, että ketä siellä saattoi soittaa Clifter siihen, joka oli huippubändi, se seisoi kapakan pöydällä ja soitteli. Ei niille kellekään mitään palkkaa sitten maksettu. Ja ne vaan siellä viihtyi ja siitä sitten tuli tämmöinen. Ja sitten lähdettiin aina, bändit alkoi pikkuhiljaa nousee, oli pakko muuttaa isompiin tiloihin ja muutettiin Ylläksellä isompiin tiloihin ja sitten tultiin Tornioon ja alettiin jatkaa samaa hommaa, että bändiä meillä oli joka perjantai ja lauantai oli esiintyjä ja sitten oli pakko laajentaa isommaksi umpparia ja tehdä lavoja ja sitten tehtiin ulkolavoja ja sitten katettiin ulkolavoja ja sitten tehtiin mentiin festivaalit hommalla, että meillä oli 12 000 ihmistä viikonlopussa ja mehän oli poliisilaitoksella suurimman osa joka viikon maanantaina, kun aiheutui häiriöitä kaupungissa, että tuntui, että kuolleekin herää, kun tehtiin ulkoilmakonserttia ja se oli täällä niin uutta. Kaikki minun urahan lähti sitten soittamisesta, että mehän soittelin sitten niin näissä, kun oli se ensimmäinen Umpitunneli ravintola, niin me soitettiin ilta ja kauet ja
sitten tuli tarjous, että voisin ostaa Torniosta ravintola. Niin vaimo sanoi, että siellä et sitten soita ikinä. Että jos alat siellä soittamaan, niin hän ja lapset lähtee. Ja hyvin on sen säännösten pitänyt. Sieltä musiikin kautta tämä kaikki lähti. Sitten tarjottiin mahdollisuutta alkaa Tornion kaupunginhotellin yrittäjäksi ja sitten siinä loppui vuokrasuhde, niin sitten alettiin hotelleita ja nyt on perustettu 2 uutta hotellia. Tornion on Grand Hotelli, missä ollaan tällä hetkellä ja Potikuhe Mustaparta. Ja se siinä on myös rankkaa, että kun tämä työ, mitä me tehin, oli aika julkista, niin siinä kaikilla oli omaa mielipide. Suomessa on 5,5 miljoonaa ravintola- ja hotellialan yrittäjää, joka tietää paljon paremmin kuin siihen itse, miten se homma tehdään. Kyllä kaikki suomalaiset merkittävimmät suomalaiset bändit on käynyt Umpitunnelissa ja Radio Nova valitti Umpitunnelin Suomen parhaaksi nimeeksikin kapakalle ja siitä tuli semmoinen tavallaan legenda. Se on kuitenkin nyt täyttää, meillä on 5. päivä joulukuuta, meillä on 30-vuotisjuhlat. Ei se raitoita sitä irti pääse, että kyllä meillä varmaan niin musiikki tulee olemaan aina ja soittamalla tämä kapakka ja firma on pantu pystyyn, niin kyllä se lähdetään sitten jalateilläkin sitten kitarat kainalossa. Ja se vaan lähti siitä, että itse soitettiin ja kaverit soitettiin ja siitä syntyi sitten tämmöinen menestyvä brändi. On aika paljon erilaisia tähtihetkiä, että riippuu vähän, mulla on merkinnyt se, että minkälaisia ihmisiä mä oon tavannut, ne on ollut tähtihetkiä ja tietysti vuoden yrittäjäksi valinta on ollut sillä, että on niin ollut saanut tunnustusta, vaikka emme ole vähän niitä miehiä, tai on semmoisia, että joilla on pranikoita rinnat täynnä, mutta ei päivän vanhaa kymppiä taskussa, niin mie en taas kuulu siihen koulukuntaan, että kyllä mie pidän niin suurimpina tuommoisina ihmissuhteet ja kontaktit. Mä oon saanut olla erittäin hienoissa konserteissa ja konserttien vieraina ja sanotaan vaikka semmoisissa pukukopeissa, joihin ei ole kellä tahansa asiaa, niin ne on aika isoja juttuja. Vaikka joutui CMX-poikien kanssa jääkärmaisteria backstageilla, niin se on ollut hieno juttu. Tai kenenkään muuta artistin kanssa tahansa. Ei ne sen kummempia tarvitse. Mulle ne on ollut merkityksellisiä semmoiset pienet suuret asiat. Suurin vastoinkäyminen oli, mä olin 47-vuotias, kun multa todettiin ihan normaalissa lääkärin tarkastuksessa, kun hemoglobiini oli laskenut alhaalle, että mulla on syöpä. Ja minun ikäiselle ihmiselle tarkoitti, että syöpä on kuolemasta seuraava. Ja silloinhan tuli semmoinen, että tässä kun tää oli 47V ja elämä oli tässä, että ei kai sen minä panin kaiken myyntiin, mitä me omistin. Ja jos sairastuu syöpään, niin se on aika hienoa, että sen sairastuu Suomessa. Ja mä olin 5,5 viikkoa sairaalassa ja 10 kuukautta niin olin siinä sairaskirjoilla ja jälkeensä se jätti. Ja sitten kun mä panin kaiken myyntiin, mä en saanut myytyä kuin 2 moottoripyörää, jotka oli mulle todella rakkaita ja olin harrastanut ja rakentanut niitä. Ja niin siinä sitten näytti, että mä jää henkiin ja sitten nyt on aikaa jonkun verran jos uusi syöpä tulee, se on uusi syöpä, se ei ole enää sama, mutta kyllä se oli semmoinen pysäyttävä kokemus ja siinä niin näki sen elämän raadollisuuden, että ei täältä mitään saa matkaan, että vaikka olisi minkälainen fantomi, niin kyllä tulee semmoinen päällikkö, joka sanoo sitten, että ei siinä mennyt sitten, kun sitä toivottiin, niin taas mentiin ja pikkuhiljaa. Mulla oli semmoinen tarkoitus, että me tehdään kaikki opinnot loppuun, mitä oli jäänyt kesken ja heitä ja alan pelaamaan pingistä suurin piirtein. Ei siitä päässyt mihinkään. Sitten kun taas pystyi liikkumaan ja alkoi haavat paraneen, niin kyllä sitä taas sitten oltiin samassa oravan pyörässä suurin piirtein takaisin. Mutta kyllähän se on jättänyt semmoista tietynlaista
kokemusta, jos ei viisautta, niin kokemusta kuitenkin, että se elämä voi pysähtyä tässä näin. Ja toinen oli sitten korona. Mutta nyt tämän aikana, kun on näkymätön vihollinen, joka pysäytti koko liiketoiminta, niin se oli melkoinen shokki, kun sitä vastaan ei voinut taistella. Ja molemmat on varmaan opettanut. Ei sitä saa heti ensimmäiseksi tipahtaa hanskat maahan, että sitä mennään vaan leukarintaan ja kohti uusia pettymyksiä ja kyllä se joskus sieltä tulee sitten, että kun tarpeeksi monta kertaa lyö päänsä Karjalan mäntyyn, niin kyllä se joskus osuu kohdallensakin. Pitkäjänteisyys on yksi, aivan ehdottomasti pitkäjänteisyys on tässä, että ei ole niin kuin tämmöistä akuankkarahaa ei ole olemassa. Ja helppoa rikastumista ei ole, eikä suoraan, jos ei voita lotossa ja se on niin pieni mahdollisuus, että täytyy olla pitkäjännitteinen, ahkera ja yksi mikä on aivan olennaisen tärkeä on luotettavuus. Olet sanansa mittainen. Olet sanansa mittainen asiakkaalle, olet sanansa mittainen rahoittajille, jokaiselle pidät lupauksesi. Rehellisyys on se, joka tämän maailman pitää pystyssä. Niin rehellisyys on pitkäjänteisyys, rehellisyys, luotettavuus. Siinä on aika pähkinänkuoressa. Ja ahkeruus tietenkin ja luovuus. Siinä niitä. Minusta jokaisen työntekijän pitäisi toimia niin kuin yrittäjä. Että joku muu ei ole sinusta koko ajan vastuussa, vaan sinä olet itse vastuussa. Ja sinun omat tekemiset sitten merkittää sen, että sinä pysyt työpaikassa. Ja jos tänne perustaa ravintolan tai jonkun, niin ei se kassavirta ole heti tietenkään lähelläkään samanlaisen kuin jossakin etelän vilkkaimmissa keskuksissa, mutta ei täällä ole vuokratkaan samanlaiset ja kulurakennekaan ole lähellekään samanlainen. Sama lainalaisuus täällä toimii kuin muuallakin. Ei täällä sen helpompaa ole yrittää, mutta ei kyllä sen vaikeampaakaan ole yrittää. Ja mulle se on, Lappi alkaa Kemistä ja päättyy niin pitkälle kuin sitä piisaa. En ole koskaan edes ajatellut, että vaikka nyt mulla on ollut vähän muuallakin ravintolayritystoimintaa on vieläkin pienessä muodossa, mutta en ole koskaan kuvitellut, että me lähtisin Lapista pois. Mies voi lähteä Lapista, mutta Lappi ei lähde miehestä. Ja kaikki tämä puhas luonto ja esimerkiksi Tornionjoki on Euroopan pisin vapaana virtaava joki, josta voit vaikka juoda vettä. Niin ei ne ole itsestäänselvyyksiä tuolla maailmalla. Kyllä Lappi on hyvä paikka elää. Unelmia päin. Jos vähänkin tuntuu siltä, että elämä Lapissa tuntuisi mahtavalta ja yrittäjässä, niin ei muuta kuin ehdottomasti. Ja että itsekin lähdin, niin ei mulla olisi mitään käynyt koskaan mielessä, että olisin lähtenyt Lapista pois. Ja loin tavallaan aivan tyhjästä tämmöisen organisaation ja työpaikan. En aina haaveillutkaan, että se tulee näin suureksi olemaan, mutta unelmia päin ja halusin elää semmoisen lappilaisen elämän, että ei olisi niin kellon kanssa tekemisissä ja tämän luonnon ja 4 vuoden aikaa. Niin jos minä olen pärjännyt täällä, niin aivan varmasti täällä pärjää sitten joku muukin. Että en ole ollut mitenkään supersankari siinä, että ihan tavallinen kaulinpäälläinen poika, joka lähti veloissa ja peloissa ja hyvin tässä on mennyt. Täällä on ihana olla ja yrittää. Ei mulla muuta ole saanut kuin unelmia kohti. On ollut hyviä hetkiä ja on ollut huonoja hetkiä. Ja niin kuin joka elämässä on muutenkin, eihän se olisi muuten elämä. Ei aina voi olla. Ei elämä voi olla vain ruusuilla tanssimista, se on myös suklaata ja hunaa.